Moikka, mä oon tos minipelaaja ja tällä kertaa Random pelit vs kunnon pelit ja mä pelaan tämmöis Sansu Sydän Cruz jotakin tämmöstä. Enpä sä? Mä palaan tämmöstä vaikeeta nimeä. Jos pitää tosiaan tekee jotain alueita. Ensin tulee niinku jos näkään niinku että Ako, Soda. sun selittämiseen meni melkein minuutti. Mä oon niin huono tässä pelissä. Miks mä edes pelaan tätä teille? Kun mä oon vaan tehnyt yhden jakson tästä pelistä. Tiedätkö mitä? Mä en oo ihan hyvä tässä pelissä, tiedätkö tämän pelin? Niin mä en oo kuin hyvä tästä ikinä ollut. Mulla on yksi jakso tästä. Se on failasi ja uusi. Niin se on siitä. Juicy. Niin. Koska mä en muista, koska mä olin nukkunut puoli tuntia. Minä olin kuules nukkunut. Mä en oo oikeesti niitä kauan. Koska mä en saa ikinä ottaa valvosta. Tasty. Taas jippi. Soda Crush. onko se hyvä peli? Mä en tiedä. Ihan hauska. Tää peli tekee kaikki itse. Eikö se kiva, kun sä oot saanut pelistä ja nyt tää pelisarja on tosi hyvä juttu. Tästä voidaan kyllä enitäkseni kiittää Mr. Vaikkua. Soda. Mutta kaikki pääjuttuja mä pystyn nyt äänet toimia niin, se on kaikista onni. Oi mä oon nyt tosi pro tässä pelissä väliin mä oon semmoinen, nyt tuli taas semmonen kohta eteen. Ei tajuu yhteyttä. Tää on kestänyt 4 minuuttia, niin nää pikkusen tauon päästä. Joo. Anteeksi, jos tuossa 18 sekunnin kohta kuului jotakin, kun mutta piti pikkusen taukoa ja nyt jatketaan taas. Joo. Joo, mutta Mr. Raikku, mä sanon sitten sulle, koska pitäis aika lopetella. Mutta mä oon nyt aika pro tässä pelissä ihan. Omasta pitäis menee ihan okosta. Ei oo mitään vaikeuksia.
Mä en oo pelannut tätä kauheasti, mä latasin tän pari päivää sitten. Ei se ihme, että näitä on kauhean hyvä siihen. Tää pakettu vasta. Jee, mä pääsin radan läpi kaikki. Joo, mä pääsin. Hippii! Mä oon jo 4. kentässä. Soda Crush. Mä oon 5. tässä. Tässä sitten sä teet Soda. Joo, tää on pikkusen. Yes! Nyt mä kyllä tein semmosen. Delicious. Joo. Nyt on kauhea. Joo. Yes! Yes. Tasty. Pastu. Nyt mä jään taas jumiin, kun mä löydän yhtään. Nyt mä löysin 1. Paita minulla. Juicy. Jes, nyt toi auttoi jotakin. Toi ei yhtään. Mä oon niin huono tässä pelissä, kun mä en löydä yhtään mitään. Välillä. Mä oon niin noob, mut nyt on kestää, että se on 6. Tiedän vähän. Kohta ollaan 7 minuutissa. Tiedätkö sä mitä tässä pelissä pystyy vähän trollaa? Mä pystyn niinku semmotti. Mä ainakin 1 kerran, kun mun isoveli opetti mulle. Kaikki laittaa kommentissa, ei tässä pysty trollaamaan. Se ei oo niinku trollausta. Eikä se on niinku semmonen vaan se on niinku varsinainen semmonen yksi hauska juttu. Että kun sä siirrät palikkaa, vaikka se sopis siihen. Esim. Tää ei sopis tähän. Mä vaan vedän sen tohon, sitten tosta äkkiä siirrät sen tonne, mä vaan äsken onnistu sen. Nyt mun menee aika paskasti. Nähdään pikkusen katkon jälkeen yksi juttu tuli mieleen, nähdään kohta. No niin, moikka täällä taas! Minä ei pelaaja. Tuli. Muuten tämä video ei olisi onnistunut. Joo, minä tiedän. Älä neuvo läskikarhusen. Ippi. En mä sano tässä pelissä. Läskikarhu. Anteeksi, ei ollut tarkoitus. Tämä on meidän pellely. Tästä kyllä. Katsokaa. Annatte videon nimeksi surkea läppää hashtag. Ja mä laitan hashtag, koska mä laitan tän nimeksi varmaan. Mä laitan tän nimeksi. Veeti, ei vaan. Niin, mutta sori. Sain jos äsken sun nimen, niin nähdään pikkusen tauon jälkeen taas. Täällä taas! Muumipeikko! Tuli taas pieniä teknisiä. Joo, täällä on Muumipeikko pelailemassa. Joo, minä olen Muumipeikko. En ole. Takaa. Minä olen Siinä on Niipruneid. Mikä se oli? Niipruneid. Neymar. Niksu Neymar. Taas toi läskikarhu tuolla, nääksä? Sitten mä vihaan. Ja nyt voitais pikkuhiljaa lopetella. Niin menkää myös katsoa edellinen video, joten kommentoikaa myös mitä mieltä olitte tästä paskaläpästä videosta. Joten nähdään seuraavassa videosta ja menkää myös katsomaan, joten se olisi